Tervetuloa uuden videon pariin, tai pitäisikö sanoa vain päivitysvideon pariin. Mä oon nyt pelannut tätä Clash Questia aika paljon. Välillä on ollut pienessä se murtumisen merkkejä, että on niinku ruvennut aivan niinku oikeasti ärsyttämään koko peli. Mä oon nyt saanut 12 tällaista saareketta murskattua, ja tuossa on hirveä läjä tällaisia vajaita. Ja mun troopit on aika hyvät. Täällä on vielä muutama joukko uppimatta, kuten Prince, Goblin. Ja sitten on saanut uutena Pekan. Ja pystyisinkö sen muuten uppiin? Pystyisin, mutta mä en halua. Mä haluaisin ennen Pekkaa ja Rakettia. Kerta Pekka lyö single yhden kerran, lyö mitä tahansa, mitä mä nyt on nähnyt, niin se tuhoo kaiken. Ja Raketti tuhoo lähes kaiken yhdellä raketilla, niin mun mielestä niitä on turha uppia, mutta sen sijaan Goblinit ja Prince on sellaisia, jotka ei tuhoa singlella kaikkea. Niin mun mielestä on järkevämpi uppia ne, mutta nehän nyt maksaa 16 donaa molemmat, joten odotellaan. Mä luulen, että Goblinit menee ennen niitä, mutta mennään katsomaan näitä kenttiä. Täällä on näitä tosiaan tosi paljon. Katsotaan tää Alin. Ja vaikka tää helpoin näistä, tai helpoin ja helpoin. Toi muuten toi 13,2, mikä näkyy tuolla, tai 13,2, mikä näkyy tuolla ylhäällä, tarkoittaa saarekkeen nimeä 13 ja siinä kakkoskenttä. Tosin kun mä sanoin virheellisesti viime videossa, että se tarkoittaa vaikeusastetta. No okei, tavallaan se tarkoittaa vaikeusastetta, mutta ei tarkoita kumminkaan. Veivataan vähän näitä, saadaan vähän väkevämpi rintama. Sitten lähdetään näillä prinseillä kolkutteleen. Näitä kenttiä mä en oo siis saanut läpi. Nää on ihan törkeen tolkuttoman vaikeita. Nyt saatais goblinilla tuota takaa ehkä. Joo, saadaan tuo. Ja tuo Inferno vaihtaa targettia. Nyt sitten suuri kysymys. Lähetetäänkö toi tonne vai ammutaanko näillä? Ammutaan näillä. Saadaan vähän enemmän damakee. Vaikka mitenkä päin pelaa näitä jotakin kenttiä, niin ne ei mene läpi. Ne vaan ei mene läpi. Lähetetään toi, niin taas toi joutuu vaihtamaan targettia. Noi väistää, noi meidän goblinit tai mun goblinit väistelee. Se on hyvä skilli niillä. Mitä? Jaa niin joo, mä katsoin, että miten toi menee, toi yksi X-Bovi tuolla vieressä tuhoutuu mukaan, mutta sehän tuhoutuu sen takia, kun se palaa. Nyt sitten. Toi väistää toi meidän goblini. Mä katsoin, että mitä varten toi meidän goblini ei kuole, mutta se väistää, katokaas. Hop. Väisti Infernon. Nyt me saatais tällä noi seinät tuleen ja saatais toi Inferno pois. Tuolla ei saatas, tuolla saatas pois. No mä luulen, että me käytetään, veistetään vähän. Laitetaan noi tonne. Saatiin noi seinät tuleen, niin siitä tulee olemaan hyötyä, jos meillä on, no meillä ei ole prinsa, jos voin tietysti katsoa. Tää on nyt kakkosmappi. Otetaan tuo tuolta pois. Ei hyödyttänyt mitään. Olisin halunnut sen tonne eteen. Voi luoja, kun nämä on tyhmiä. Tässä näette muuten, toi goblini tuolla palaa kallossa, se tuossa seinässä palaa kallo. Niin ne lyö tuota seinää nyt rikki tuosta. Ne ei mene noista helpoimmista seinistä, vaan ne menee noista tuoreista seinistä. Mitähän me nyt tehtäis? Pitäisikö tehdä niinkin radikaali temppu? Tämä on mutta seinän reikä. Tehdään niin. Sitten lähetetään nämä gobot tonne. Nämä ei kyllä saa juuri mitään aikaa. Tai ne nyt jotain. Ui, tuli giantit rintamaan. Käytetään. Nyt näkee jo tässä vaiheessa, että meillä ei millään riitä porukka tonne viimeiseen mappiin. Ja mun mielestä mä nyt oon tehnyt varmaan virheitä, mutta en mitään massiivisia virheitä niin, että olisi niinku tämä tilanne. Aivan mahdoton, toisin sanoen.
sanotaan toinen raha säilyy tuolta takaa, mutta siinä se. Sitten ei saada enää mitään. Giantti lyö tonne. Mä en tiedä oikein, mitä näissä mapeissa pitäisi tehdä. Otan tonne. Tonne toi on aivan mahdoton. Ei niinku mitään jakoa. Ei niinku pienintäkään jakoa. 2/3. Katsotaanpa joku toinen. Katsotaan tollanen kahden mappi. Nää on yleensä aika lähellä, että nää saattaa mennä. Riippuu vähän tästä alkuasetelmasta. Ja tehdäänpäs näin. Otetaan toi tuolta pois ja toi tuolta välistä myös pois. Niin saadaan noilla massiiviset damaket. Sitten katsotaan, miten nää tekee. Ei tee mitään. Mitäs noi ei noikaa. Ei kyllä noikaan oikein. Ammutaan nyt noilla. Toi nyt ei ollut välttämättä järkevin, mutta ammuin kuitenkin. Nyt menee monta goblinia. Hei, mennyt yhtään goblinia, okei. Otetaanpa toi tosta pois. Saadaan. Tai katsotaan, mitä täällä seuraavassa tulee. 3 rahasäiliä. No, goblinit periaatteessa haluaisi säilyvän. Ammutaan tohon, tehdään tonne reikä valmiiksi. Tää ei hyödytä mitään. Eikä toikaan. No, koitetaan näin. Tää nyt oli typerä, nyt ne ampuu tohon yhteen Wizard Towerin tossa edessä, mikä nyt ei hyödyttänyt juuri mitään. Saataisko me nyt näillä arsuilla tää homma paketti? Ei saada. No, ammutaan nyt kumminkin. Meillä loppuu pienet ruupit. Tolla saadaan toi, se on hyvä value. Ja nyt nämä goblinit. Goblinit. Ne ei kyllä hirveästi. Saataisiko tolla vähän? Jos mä päräyttäisin tällä ensin. Saatais toi muurikin tosta rikki. Ja saatais toi. Saatais toi käyttöön. No se ei nyt kyllä hyödyttänyt yhtään mitään kertaa. Me joudutaan käyttää nämä goblinit. Nyt on muuten vaarana, että menee läpi. Tuo vaihtaa targettia, nyt tuo Inferno tuo takana. Ai jättä, kun noi kuoli. Ton saisin rikki. Saisin sen kyllä näilläkin. Käytetään mieluummin nuo, kerta nuo menee muuten hyödyttämiksi. Sitten ammutan tolla. Toi vaihtaa targettia, tuo Inferno. Ammutaan tolla. Saatiin 1 goblini lisää. Katsotaan, hyödyttikö se mitään. Ei, toi Inferno on aivan liian kestävä. Ammutaan toi. Ammutaan toi. Ei mennyt läpi. Ei. Liian tehottomia. Mä luulen, että noin goblinit, kun sais upittua, niin toi olisi voinut mennä läpi. Koitetaan vielä kerran. Toi oli sen verran lähellä. Mutta tässä näette, tämä peli on aika turhauttava. Tulee liian vaikeita mappeja, mitä ei vaan kerta kaikkiaan ei pääse läpi. Nyt ei tullut ainuttakaan 2 goblinia mapissa. Me ei saada noita pois. Otan toi Wizard Tower pois. Ja oliko järkevää. Mä tykkäsin käyttää nämä aina etukäteen näissä ekoismapeissa sen tähden, että tuolla tulee usein noin muurit vastaan. Ja jos ei niitä saa rikki, niin ne on täysin hyödyttämiä nuo. Otetaan tuolla. Nyt toivotaan, että ei toi kuole, toi visardi. Ei kuollu, hyvä. Ei hyödytä, toi hyödyttäis ton verran. Otetaan toi hyöty irti. Nyt pitää tehdä oikeesti jotain. Ammutaanpa toi takamuuri tuolta rikki. Tolleen, sit katsotaan. Ei tää vieläkään oikein nyt tuota hedelmää. Tää on kyllä niin surkea paketti. Otetaan toi. Nyt oli aika hyvä setti. Koitetaan tällaista. Vähän jää tonne taustalle, jota hyvä saatiin toi viimeinen muurikin rikki. Nyt haluais mahdollisimman sen kevyen silasun tonne.
ei liioitella. Toi riittää. Tuhoutu liekkeihin. Tuolla saatais säiliöt. Otetaan ne. Nyt muuten saattaa mennä. Tuolla saatais noin. Toi olisi kyllä todella hyödyllinen, mutta kun sitä nyt ei. Käytetään toi aaros, jos se saa noin palamaan noin jutut, niin ne saa hipareita koko ajan. Tai niin hiparit menee. Oh gosh. Tää on kyllä hyvä peli, mutta tää on liian vaikeeksi tehty, ainakin mun mielestä. Turhautta. Tässä on joku mekanismi, niinku, silleen, usein käytetään noin, muuten ne menee hyödyttömiksi. Okei, nyt me saatas. Käytetään noin, nekin menee muuten hyödyttömiksi. Toi liekki-ominaisuus häviää, jos jättää käyttämäti. No hyviä ne on goblinit, kun ne dodgee. Eli väistää noi kudit. Olisiko tossa taas toi? Toi taitaa kuolla ihan joka tapauksessa. Nyt haluaisi sen mahdollisimman näppärän. Pitäisikö pistää toi vaan? Pistään toi. Ei tullut mistään mitään damakee. Pistetään toi lyömään tonne. Nyt muuten näyttää tosi hyvältä. Ainut vaan, että nää ei edelleenkään tee tarpeeksi damakea. Toi tekisi nyt kahteen. Ammutaanpa hänet. Sitten on pakko toimia. Sitten on pakko toimia. Otetaanko? No ei. Koitetaan näin. Toivotaan, että tämä riittää. Siellä kuoli yksi. Nyt jos me saataisiin noin yhteen läjää. Yritetään tota. Ei auttanut. Yritetään samaa uudelleen. Ei auttanut. Ei ole todellista. Ammutaan ensin noin. Jos sillä nyt olisi jotakin väliä. Ei. Tämä ei riittänyt vieläkään. Ei ole todellista. Tää on vaikea peli. Kattokaa Dual Blade. Mitä tää tekee? 35% maahis Second Strikein 100%:lla damakella. Kenelle tää tuli? Pekalle. No se nyt ei hyödytä tässä mapissa ainakaan mitään. Täällä ylemmissä sitten hyödyttää. Joo. Jatketaan tästä. Kiitoksia kun katsoitte. Se on näkemiin.